tavallinen mehukanisteri, mihin me ollaan kiinnitetty tämmönen naru, toimii ihan älyttömän hyvänä pelastusvälineenä sieltä mökkirannalla. Teillä on se kanisteri kädessä, vähän löysää toisella kädellä siihen naruun ja sitten semmoisella reippaalla heiluriliikkeellä heitetään se kanisteri sinne kaverille. Ja hitaasti vedetään sieltä poispäin niin, että kaverin eli pelastettavan ote ei irtoa siitä kellukkeesta sitten pois. Tässä oli varmaan 11-12-vuotias poika vetämässä minua. Minä kuitenkin aikuinen mies jo, niin hänellä ei ole mitään vaikeuksia ongelmaa vetää minua rantaan, koska me kuitenkin painetaan vedessä hyvin vähän ja se kelluke, mikä siinä oli, niin kerrottaa erittäin hyvin. Niin se ei kaipaa voimaa ollenkaan. Tämä opetus on siis se, että pelkällä kanisterillakin voi pelastaa ihmishenkiä. Nyt pelastetaan Sievisen Jani. Hän on joutunut veden varaan tonne noin ja... Hyvä. Ja kato, tää on tärkeää, että tää on rauhallinen eikä nykivä. Näin. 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 Ja sit mä oon rannalla. Mä opin sen, että pelastaminen on kyllä tosi pienistä asioista kiinni. Ja varsinkin, kun on opetellut niitä asioita jo ennakkoon ja ennalta, niin pystyy sitten toimimaan oikealla tavalla, jos sattuu tämmönen hätätilanne.